Tervetuloa takaisin viimeisen kerran. Tänä iltana ja seuraava vieras ei varmasti esittelyä kaipaa. Paikalla on Matti Nykänen ja hänen luottotoimittajansa Kai Merilä. Tervetuloa molemmat. Mennään Matti heti keikka-asioihin, nimittäin pääsit pari viikkoa sitten vankilasta. Tänä iltana ilmeisesti ensimmäinen lauluesiintyminen tässä ihan lähellä Hotelli Vantaassa. Ootko kuinka paljon odottanut sitä, että pääset taas lavoille ja laulamaan ja moikkaamaan ihmisiä? No totta kai mä oon todellakin odottanut sitä ja jännitys on todella kova, että me ei todellakaan keritty reinaamaan bändin kanssa oikeastaan yhtään silleen, mutta kaikki on käyty läpi. Mutta se on niinku aika jännä paikka sitten lähteä tonne noin. Ja sitten se, että yleisö ja Suomen kansa niinku ajattelee siitä, että mä joudun vankilaan ja olin siellä. Ja millä tavalla mä siellä ollut ja miten mä oon siellä käyttäytynyt ja muuten. Mutta ja sitten nämä viimeaikaiset tapahtumat, mitkä on ollut, niin ne on taas sitten, voisin sanoa, että tämmöiset iltapäivälehtien niinku. Jos voisin tässä lähettää terveisiä. Terveisiä lähettää tässä suorassa jutussa, että ei kaikkea paskaa kannata kuitenkaan sillä lailla niin kuin ottaa tosissaan, mitä iltapäivälehtien kannessa lukee tai muuta. Mun mielestä pitäisi olla tilanne, että ensin pitää ottaa selvää ja sitten ruveta hutkimaan halolla. No sä oot esiintynyt viimeisten 10 vuosien aikana enemmän lehdissä kuin ehkä kukaan muu suomalainen, niin kuinka paljon nämä artikkelit, joita sä itse luet, niin vaikuttaa vielä suhun vai onko susta tullut jo täysin ikään kuin immuuni sille, mitä kirjoitetaan, vai vieläkö sä välität siitä, mitä lehdissä on, vieläkö se tuntuu henkilökohtaiselta? Tänä päivänä on mun tilanne se, että nyt mä oon niinku ottanut aika tarkkaan ne, että mitä on niinku kirjoitettu. En lähde sillä, että en tekee mitään oikeusjuttuja. Mä en mikään neitio, että mulla tarvii ostaa rintaliiviä niin kuin tänne näin ja hametta päälle. Elikkä se on hyvä asia. Mä oon se oma mies, että meiri on meiri mä itse siihen kuitenkin tein oman värikkyydelleni semmoisen niin asian, että niin kirjoitetaan, mutta onhan se nyt vähän hirveän niin semmoinen epäreellinen asia, että kun lähdetään tekemään ihmisestä, joka todella haluaisi olla rauhassa, mutta täytyy sanoa, että tämmöinen piru täällä, että kyllä mulla äksynäkin pitää olla. Aivan. Mutta osa asioista ainakin hyvällä tolalla. Mervi oli täällä mukana ja on täällä tänä iltana ja asiat näyttävät olevan hyvin. Onko mahdollisuus, että Hotelli Vantaan lavalla nähdään myös Mervi tänä iltana vai esiinnytkö ihan yksin tänä iltana laulukeikalla? No se on tälleen näitä. En mä tietenkään yksin esiinny, mennä koko bändi siellä mukana ja tehdään niinku töitä, mutta Mervi niinku on siellä mukana ja tänä iltana on varmaan, en tiedä tuleeko lavaa tai muuta, mutta se on niinku, Mervi kuitenkin haluaa olla pikkusen taustalla ja näin ollen, ja koska mä niinku oikeastaan niinku hoidan sen artistipuolen ja musiikkipuolen, hoitaa meidän bändiä. Että Mervin, minun mielestä pitää vielä niin kuin pikkusen harjoitella tai olla siinä, koska mä en halua olla mikään niin kuin Armia Danny, että mun vaimo joskus tekee ja syö pillereitä tai jotain muuta tai tekee itsemurhan siitä, että mä niin kuin pyörin poikien kanssa tai tuolla noin nimenomaan poikien kanssa pyörin siinä mielessä, että mä oon naimisissa. Aivan. Mä en ole mikään Teuvo Luoman. Voi olla, että Suomen lainsäädäntö on menossa siihen suuntaan, että joku päivä Teuvokin on naimisissa. Mutta mennään vähän tuoreempiin asioihin siinä mielessä, että Kai Merilä on kirjoittamassa sinusta kirjaa, joka ilmestyy vielä tämän syksyn aikana. Mitä Kaitsu tässä kirjassa tulee olemaan ikään kuin sellaista, mitä suuri yleisö ei vielä Matti Nykäsen elämästä tiedä? No itse asiassa tämä koko kirja tulee olemaan semmoista, että mitä kukaan ei tiedä. Eli se alkaa 11 vuotta takaperin, milloin tavattiin ekan kerran. Ja tämä tosiaan on Matti Nykäsestä, mutta mä oon siinä valitettavasti itse myös mukana aika rankalla tavalla. Eli se kuvaa niitä vuosia, kun me ollaan yhdessä kuljettu tuolla ja menty kulissien takana. Eli niitä asioita ei ole missään ikinä kerrottu. Ja se on kirjoitettu
jos voi sanoa, että vaikka siellä on rankkaa, mutta siellä on myöskin naurua ja hyvää mieltä ja näin poispäin. Ja se on kirjoitettu semmoiseen niin kuin romaanimuotoon. Kysymyksessä ei kuitenkaan ole mikään fiktiivinen kirja. Ei joo, se on kaikki on ihan tapahtunut. Matti, ole hyvä. Saanko paikata tähän? Ei missään nimessä romaanimuotoon. Mm. Tarkoittaa sitä, että mähän tykkään mustalaisista silleen, että kaikki on kaikki silleen, mutta romaanit on sitten niin kuin aivan kaukana, niin nimittäin se romaanin muotoon kirjoitetaan, niin sinne kirjassa ei ole yhtään totta. Minä en ota kantaa tähän seikkaan. Minä otan, kun mä tiedän kaikki nämä kaikemmallaan hamemiehet ja naiset. Mä en koskaan avannut yhtään romaania, en koulussa, enkä myöskään CSI-ryhmän jäsenenä. Mutta täytyy kysyä vielä siitä, että Kaitsuhan on kirjoittanut susta aikamoisen määrän artikkeleja just tämän kuluneen 11 vuoden aikana, niin ihan kaikki niistä ei ole käsitellyt pelkästään sun urheilumenestystä. Niin pidätkö Kaitsua ikään kuin hyvänä ystävänä tämän 11 vuoden jälkeen? Kyllä. Mä oon aina sanonut tällä lailla, että Kaitsu on toimittajana.